sun pelatessa vielä liigassa tuli sitten NHL-varaus ensimmäisellä kierroksella. Chicago Blackhawks valitsi sut ensimmäisellä vuorollaan. Minkälaiset sun muistot on tuosta NHL-draftista 2012, missä sä tietenkin olit paikan päällä? No joo, olihan se aika hieno kokemus kaiken kaikkiaan, että oli tiedossa, että varaus todennäköisesti tulee ja varmaan ekalla kierroksella tulee. Ja muutenkin mentiin reissuun sinne, meillä oli muista ketä jätkiä, meillä oli samasta agenttifirmasta mukana sitten. Ja oli vähän niin kuin huhuja, muistan, että mulle sanottiin, että varmaan top 10 meet. Että sitä sitten mä vähän odottelinkin, että no katsotaan meinkö, että en mä oikein uskonut, että tiennyt oikein mitä sieltä tulee, mutta sitten siinä alkoi tulee koko ajan pelaajaa ja oma nimi ei kuulunut, mutta sitten mentiin 18 ja Chicago tuli ja varas sitten, niin olihan se hieno kokemus kaiken kaikkiaan ja aika sitä kautta taas unelmapaikkaan pääsin siinä vaiheessa, että siellä oli ihan uskomattomia pelaajia, ketä pääsi tavallaan sitten seuraamaan ja katsoa mitä ne tekee, superstaroja, niin siinä mielessä kävi kyllä onni siinä, että ei mennyt sitten top 10. ...2014 sä kävit Chicago Blackhawksissa pelaamassa sun ensimmäiset NHL-matsit, niitä tuli 3 kappaletta, siihen päälle sitten vielä 5 peliä AHL:ssä, niin minkälainen muistikuva ja minkälainen kokemus se oli mennä liigakauden päätteeksi kesken kauden sitten Chicago Blackhawksia just tavata Patrick Kaneit ja Jonathan Tavesit ja kumppanit? Joo, muistaakseni mä olin ollut jo training campillä siinä vuonna aikaisemmin, mistä mä tulin sitten liigaan takaisin, eli mä tunsin jo tietenkin pelaajia ja muita, että ei ollut niin vaikea mennä sinne mun mielestä, että vähän tunsin coacheja ja pelaajia ja sun muita, ja sitten se loppui se meidän liigakausi sitten vähän liian lyhyen, että ajattelin sääliplayereissä hävitä, olisiko ollut HPK:lle, niin sitten aika nopea tuli sitten siitä lähtö sinne, ja olihan se vähän erikoinen jotenkin, kuitenkin iso unelma on ollut aina, että pääsi pelaa NHL, ja sitten jotenkin koko ajan tullut lähemmäs, ja sitten yhtäkkiä lähdettiinkin sinne, ja siellä jengi on pelannut kuitenkin koko vuoden siellä ja sitten ihan vikoja pelejä. Me hyppäät siihen tavallaan ihan uuteen jengiin ja sitten ihan uusi halli huutaa. Ja siellä jotenkin ihmiset tai lehdet ja media muutenkin vähän kirjoitteli ehkä vähän liikojakin musta siinä vaiheessa. Että oli aika jännä paikka kyllä mennä sinne, mutta ihan, niin kuin, ihan ok mä pelasin ne ekat pelit siinä. Että totta kai se oli aika moni jännitys ja oli vielä aika varmaan joku 60-kiloinen poikanenkin siellä. Kyllä lähti aika nopea, kun vähän isompia kavereita tuli tönimään siihen pienessä kaukalossa, mutta kokemusta oli aika hyvä juttu ja siitäkin on opittu nyt. And listen to the crowd coming to life as Teemu Teravainen steps out of the ice as a 19-year-old in his first NHL shift. And what's his first face-off? Sä pääsit kuitenkin jo näkemään silloin keväällä, että mitä se on NHL:ssä ja sitten sä kävit myös piipahtamassa AHL-puolella, niin koet sä tälle jälkikäteen ajateltuna, että se oli myös aika opettavainen kokemus? No on totta kai, että nuori pelaaja pääsee näkemään ihan niin kuin superstaroja eikä sinne ja mitä ne tekee siellä jäällä ja voittamisen kanssa, niin se on ihan huikea juttu ja sitten tietenkin AHL:ssä vielä pääsi näkemään sitä maailmaa siellä ja siellähän mä aloitinkin seuraavan vuoden oikeastaan, pelasin puoli vuotta AHL, niin se oli ihan hyvä reitti mulle kuitenkin. Kevääseen 2016 olit Blackhawksissa. Sun uran ensimmäinen NHL-maali, sehän tuli sitten se tuli Patrick Kanein syötöstä. Minkälainen ja kuinka hieno muisto sulle on toi sun ensimmäinen maali NHL:ssä? No onhan se ihan kiva muisto. Totta kai muistan Patrick Kanein heitti sen sinne vähän niin kuin keskellä ja olisiko sun Bickelin luistimeen tai johonkin ja sitten mä sain sen sitten keskeltä ja ammuin vaan silmät kiinni maaliin kohti ja sattui menemään, niin olihan se aika hieno. Siinä oli vielä iso paha bufflini siinä edessä, niin siltäkin on tullut vähän kyytiä sen jälkeen pari kertaa, niin sekin oli ihan semmoinen kiva muisto, että sitä vastaan pääsi tekemään se ekan maalin, mutta oli siinä muistaakseni melkein 10 peliä pelattu ilman maalia, että ihan oli jo aikakin tulla. Now Bufflin cleared it to the far side of pitching. Roosevelt steals center for Kane and bounce loose. That's a goal! The first NHL goal for Teemu Teravainen as the puck hit Patrick Kane
gets his team within one. Kuinka sä käsittelet nyt jälkikäteen sun aikaa tuolla Chicago Blackhawksissa ja minkälaisena sä sen ajanjakson näet? Oli päässyt seuraamaan niin kuin ihan maailman parhaita jääkiekkoilijoita, miten ne tekee arjessa asioita ja jäällä, ja päässyt kokemaan niin kuin esimerkiksi voittamista niiden kanssa, niin se oli jotain niin uskomatonta kuitenkin, että ihan ekana vuonna pääsee voittamaan suurinta tai jääkiekkoilijoiden suurinta unelmaa, niin on se siinä mielessä niin kuin ihan uskomaton kokemus. Sitten taas sen jälkeen seuraavana vuonna meni ihan ok, ei mitenkään hirveän hyvin pelit, niin sitten tuli trade, ja sitten taas se on ihan uusi elämä ollut sen jälkeen, miten Carolinassa on mennyt eteenpäin. Mutta kyllä mulla on paljon hyviä muistoja Chicagosta totta kai. On ne hävyttömät ne Patrick Kanen kädet, niin miten se niinku pitää niitä lapasia lämpöisenä? Treenaako se jotain puukuulaa tai jotain muuta vastaavaa? Pysyykö ne vaan pelaamalla tollasessa kondiksessa? Niin, no onhan se totta kai varmaan syntynyt ne kädet kädessä sieltä, että ihan niinku uskomattomat taidot, miten se kiekko pysyy, ja jotenkin se mailakin on vähän semmoinen lyhyt ja tosi erikoinen lapa, mä en tiedä vaikuttaako siihen, mutta jotenkin ei kellään muulla ole semmoista mailaa esimerkiksi. Stanley Cup 2015. Se on se, mitä joka ikinen pelaaja NHL:ssä haluaa voittaa. Sä oot sen voittanut. Tietysti aika sen muistelulle on joskus kaukana uran jälkeen, mutta kuinka rakas muisto ja kokemus se sulle on, että sä oot Stanley Cupin Chicago Blackhawksissa voittanut? No onhan se niinku ihan niinku ykkösjuttu kuitenkin jääkiekkoilijalle. Niin itsekin pääsi noin nuorena sitä maistamaan, niin on se jotenkin ihan sairasta miettiä, että ei sitä just ole varmaan vieläkään lopullisesti tajunnut, että nyt on alkanut tajumaan oikeastaan, että miten vaikea se oikeasti voittaa, kun ei tässä nyt oikein päästy playereihinkaan nyt monena vuonna, viime vuonna mentiin ja nyt taas mentiin, mutta sitten kun meet vielä playereissa ihan loppuun asti, niin se on ihan niin kuin järkytän vaikeeta. Se pitää se jengi hitsautua niin yhteen ja sen matka sen jengin kanssa, niin kyllä siitä on jäänyt niin kuin ihan uskomattomia muistoja kyllä, ja ihan lopullisesti ystäviäkin siitä jengistä. Chicago Blackhawks voittaa maailman Stanley Cup-mestaruuden. Pelaajat alavat toisiaan, Tampa-miehet ovat pettyneitä. Teuvo Teräväisen huikea nousuvaikeuksien jälkeen pelaavaan kokoonpanoon, ja hänen ensimmäinen kokonainen kautensa Pohjois-Amerikassa huipentuu Stanley Cup-mestaruuteen. Teuvo Teräväinen ja Stanley Cup. Minkälaiset sun odotukset ja ennakkoajatukset silloin oli, kun sä kuulit, että hei, nyt seuraava sivu kääntyy ja matka jatkuu NHL-osalta sitten Carolina Hurricanesissa? No olihan se vähän semmonen tietynlainen shokki aina. Eka treidi, nuori äijä kuitenkin, niin se tiesin siinä vaiheessa, että Chicagossa on palkkakatto-ongelmia, että jotain niin kuin tapahtuu, joku lähtee varmasti. Että ei sitä nyt tietenkään voisi vaan arvailla, että ketä se voisi olla ja muuta, mutta sitten tuli soitto, että sä lähdet ja Carolina osoite, niin oli totta kai alkuun pieni semmoinen shokki-tyyppinen homma, mutta aika nopea tuli niin kuin ihan hyviä ajatuksia siitä sitten, että pääsee, niin tiesin, että Carolina on nuori eteenpäin menevä joukkue, että siellä on paljon nuoria hyviä pelaajia, kenestä on nyt tullutkin tosi hyviä pelaajia sitten, että ja sitten pääsee niin kuin itse siihen niin kuin tavallaan kehittyvän jengin, niin kuin, ei nyt sano vetäjäksi, mutta niihin yhtiin pelaajia, ketä sitä pystyy alkaa vetämään. Et siinä oli mulla niin kuin iso tavoite, että pystyisi kehittyä siinä Carolina mukana niin kuin isoksi jengiksi ja isoksi pelaajaksi. Läpi uran tehopisteitä sulla on tullut. Ja oikeastaan aina niiden tehopisteiden suhdessa on ollut semmoinen, että syöttöjä on ollut vahvasti enemmän kuin maaleja. Minkä takia syöttö on sitten maukkaampi kuin maali? Ja ajatteleksä näin? En mä tiedä sitten, olisi se kiva tehdä maalejakin, mutta ei vaan jotenkin, ei osaa vaan tehdä sitten maaleja. Mutta jotenkin tulee luonnostaan se, että mä tykkään, mä saan kiekon, mä hänen heti vähän katselen, missä muut menee. Ja nyt on Sepen kanssa löytynyt aika hyvä semmoinen connectioni, niin aika nopea. Mä katon sitten nopea, missä Sepe menee tyyliin. Ja aika usein se osaa myös lukea silleen, kun mä saan kiekon, niin se pelaa itse sen vapaaksi esimerkiksi.
siinäkin on semmoinen juttu, mikä se tuottaa aika paljon maaleja. Harrastekiekossa on semmoinen sanonta, että huonommille ei syötetä. Nyt kun katsoo sun tilastoja, niin sä todellakin osaat syöttää, niin sä oot ammattilainen tässäkin mielessä. Pitääkö se paikkansa, että huonommille ei saa syöttää? No kyllä se on pakka välillä käyttää sitten huonommillakin, mutta ihan hauska sanonta, kun on kyllä kuullut ennenkin tuon. Sä oot nyt hyvän ajan ollut jo NHL-ammattilaisena, niin minkälaista se sun mielestä on ja kuinka paljon sä koet, että sä niin kun NHL-ammattilaisuuden myötä oot sitten niin kun pelaajana ja persoonana muuttunut, kun sä oot ikään kuin kasvanut siihen ammattilaisuuteen nimenomaan NHL:ssäkin? Jaa, mitähän tuohon vastaisi, että on tässä päässyt aika monta vuotta nyt tekemään sitä omaa niin kun unelma-ammattia tavallaan ja päässyt tosi pitkälle, niin onhan se ihan uskomaton juttu, kun miettii siltä kantilta, mutta sitten taas kun se on ollut sitä, mitä tykkää tehdä ja muuta, niin se tulee aika niin kuin luonnostaan sillä, että kyllähän se koko elämä pyörii tavallaan sen ympärillä koko ajan, että ei tässä pitää reenata koko kesät ja muut, että on taas valmis siihen seuraavaan kauteen ja sitten kun kauteen mennään, niin se on sitä yhtä rummutusta, sitten mennään koko ajan matkustaa ja muuta, että on se niin kuin koko elämää siihen niin kuin tavallaan sitä sidotaan, mutta olen sitä ainakin vielä tykännyt. Minkälaisia unelmia sulla jääkiekon parissa tänä päivänä on? Mikä sua niin kuin eniten motivoi? No on se ihan niin kuin voittaminen. Ihan niin kuin lähtee ihan yksittäisestä peleistä. Että kyllä jotenkin itsessään vihaa häviämistä niin paljon, niin ei vaan niin kuin mieluummin sitä vaan voittaa sitä ihan vaikka olisi yksi pelikin vaan. Mutta sitten taas tietenkin ihan joka vuosi lähdetään voittaa sitä suurinta ja varsinkin kun on päässyt sen kokemaan, niin jotenkin sitä mun mielestä haluaa vaan enemmän sitten. Ja päässyt kuitenkin maajoukkueessakin voittaa, 20-pisten kanssa voitettiin, niin maajoukkueessa on myös tavoitteita voittaa sitten jossain vaiheessa. Et en tiedä sitten tuleeko milloin olympialaisia ja muita, mutta kuitenkin MM-kisoja, niin niitä olisi voittaminen ihan niin kuin kaikessa on.